Kaupungin puistovalaistuksen hoito ja kunnossapito olisi hoidettava paikallisen kunnallislaitoksen voimin. Juuri tällä tavalla voidaan saada valaistus kuntoon. Kaupungin valtuusto saa mahdollisuuden suoraan valvoa kunnossapitolaitoksen toimintaa ja puuttua tarvittaessa asiaan. Tähän päädyttiin Petroskoin kaupungin valtuuston edustajien tarkastusmatkan aikana. Viime viikolla minä itse ja vielä kansanedustajat, 3 ihmistä, me käytiin katsomassa nimenomaan, onko se ongelma vai ei. Ja me oltiin 5 paikassa, 5 puistossa. Valaistus pitää joka tapauksessa lisätä. Minä uskon ja toivon, että kun me vaihdetaan tämä systeemi, ennen kaikkea meillä tulee ihminen, joka konkreettisesti vastaa tästä hommasta. Ja me voimme sitten tehdä konkreettiset vaatimukset. Aloite puistojen valaistuksen parantamiseen tuli eräältä Petroskoin asukkaalta. Hänen mukaan yli puolet puistovalaistimista ei toimi. Tarkastusmatkansa jälkeen viranomaiset ovat todenneet, että se pitää paikkaansa ja ongelma vaatii pikaista ratkaisua. Esimerkiksi Äänisen rantakadulla, joka on hyvin suosittu kävelypaikka kaupunkilaisten keskuudessa, on paikkoja, joille ei toimi yksikään valaisin. Iltaisin käveleminen voi sen takia osoittautua jopa vaaralliseksi. Valtuuston puheenjohtajan mukaan puistovalaistusta koskevaa huoltojärjestelmää on muutettava perusteellisesti. Nykyisin valaisimien kunnossapidosta vastaavat ulkopuoliset yritykset. Liittovaltion lain mukaan kunnossapito on annettava halvimman tarjouksen tehneelle urakoitsijalle, mutta ne useimmiten eivät täytä solmittuja sopimuksia. Miten se nyt toimii, se systeemi? Me vain voimme tehdä huutokauppa. Ja kuka voittaa nimenomaan tässä vaiheessa, että tehdä valastustyöt, he hoitavat se asia. Esimerkiksi huutokauppa voisi olla vuodeksi tai puoleksi vuodeksi. Joskus sattuu niin, että jostain firmasta, jostain Murmanskista tai Novgorodista voittaa se huutokauppa, mutta sen jälkeen ei tee kunnollisesti tätä työtä. Kysymys järjestelmän muuttamisesta on sovittu muun muassa kaupungin toimeenpanovallan kanssa. Tällä hetkellä valmistetaan asiakirjoja, joiden mukaan puistovalaistuksen hoito ja kunnossapito siirtyvät paikalliselle kunnallislaitokselle. Mä luulen, että me hoidetaan ihan lähiaikoina tämä juttu. Suunnitelmien mukaan kaikki asiakirjat on valmistettava kevään mennessä ja sen jälkeen kunnallislaitos saa ryhtyä tarvittaviin töihin. Reino Rugev, Eduard Petrov, Alexander Glushko, Karjala, Petroskoista.